Jumalan nimeen, armelian armahtavaisen ja kaikki ylistys kuuluu Jumalalle, maailman Herralle. Ja siunaukset ja rauha hänen profeetalle ja profeetan perheelle. Veljet ja siskot, arvoiset kunniavieraat, salamu alaikum wa rahmatullah, rauha teille ja Jumalan siunaukset. Mä puhun suomeksi, and then I'll also give a summary of it in English as well. Tosiaan kutspäivä tarkoitus on pitää elossa ja muistaa palestinalaisten kärsimystä ja nostaa tämä kiperä kysymys ainakin kerran vuodessa esille, ellei enemmänkin tietenkin. Tietenkin se on jokapäiväinen velvollisuus. Ja Palestinan kysymys ja tämä Palestinan aihe on aihe, joka on edelleenkin relevantti. Vaikka se on jatkunut niin kauan, ei tee siitä vähemmän tuskaisaa, ei tee siitä vähemmän epäoikeudenmukaista. Ja tosiaan se, että se on saanut jatkua näin kauan ja näin monta vuotta ja vuosikymmentä, on häpeä kansainväliselle yhteisölle, että he ovat sallineet tämän selkeästi ja räikeästi epäoikeudenmukaisen tilanteen jatkua tällä tavalla. Ja kuka tahansa, joka taistelee ihmisoikeuksien, ihmisarvojen, oikeudenmukaisuuden puolesta, niin voisin sanoa, ei tee sitä rehellisesti, jos Palestiinan kysymys ei ole hänelle myös tärkeä. Eli tämä on yksi niistä kiperistä ja tuskaisista asioista, mitkä, jos me rehellisesti välitään ihmisoikeuksista ja oikeudenmukaisuudesta, niin tämänkin pitää olla myös meille tärkeä aihe. Ja meidän pitää myös taistella palestinalaisten oikeuksien puolesta ja heidän ihmisarvon puolesta. Ja eräs tehokkaimmista tavoista taistella tätä palestinalaisten oikeuksia varten on osoittautunut tämä niin sanottu BDS-liike, eli tämä boikotit ja sanktio-liike, jolla pyritään leikata rahallinen tuki ja apu ja yhteistyö Israelin hallituksen kanssa, niin kauan kuin se jatkaa tätä apartheid-politiikkaa ja tällaista epäoikeudenmukaista politiikkaansa. Ja viime vuonna mä puhuin siitä, että tässä kutspäivässä, että kuinka tämä BDS-liike on herättänyt huomiota israelilaisten poliitikkojen keskuudessa, ja ollaan nähty paljon retoriikkaa, joka puhuu siitä erittäin pelästyneesti ja kuinka tälle pitää saada loppu ja kuinka tämä pitää estää tämä toiminta. Ja mä myös puhuin silloin, että valitettavasti on näkynyt jo merkkejä joidenkin poliitikkojen, länsimaalaisten poliitikkojen keskuudessa, että he ovat puhuneet BDS:n kieltämisestä laillisin keinon ja tehdä siitä laitonta. Ja silloin se oli vielä vasta puhetta ja retoriikkaa, mutta nyt me ollaan nähty, että tämän vuoden aikana puheet on käynyt toimintaan ja toteen. Ja esimerkkinä tästä voi mainita New Yorkin kuvernööri Perry Cuomon päätös tuossa jonkin aikaa sitten, että hän lakkauttaa valtion tuen, osavaltion tuen ja osavaltion yhteistyön, rahallisen taloudellisen yhteistyön kaikkien niiden yrityksien ja yksilöiden kanssa, jotka kannustavat ja kehottavat BDS-toimintaan. Ja tämä on tietenkin tämä on seurauksena sen sionistilobin painostukseen ja osoittaa myös heidän vahvuuden tässä asiassa. Mutta se on myös tässä taas jälleen kerran räikeä esimerkki siitä epäoikeudenmukaisuudesta, mikä ympäröi tätä koko Palestiinan kysymystä. Eli jokin asia, mikä on laillinen oikeus ja ellei jopa velvollisuus, niin siitä on nyt tehty laitonta. Ja on rajoitettu ihmisten oikeuksia, ihmisten sananvapautta sanomaan, että te ette saa puolustaa palestinalaisia oikeuksia. Ja kuka niin tekeekin, niin on rikollinen ja siitä on tehty rikollista toimintaa. Ja tämä BDS-liike on monesti yritetty maalata tällaisena antisemitistisenä juutalaisvastaisena toimintana, joka on tietenkin
ollut se taktiikka, mitä Israel on pitkään käyttänyt puolustakseen omaa politiikansa. Että kuka taas, joka kritisoi heitä, niin heidät leimataan antisemistisiksi, antisemitistisiksi tai juutalaisvastaisiksi. Vaikka Israelin valtion politiikan vastustaminen, sionismin vastustaminen ja juutalaisvastaisuus on kaksi täysin eri asiaa, ja on paljon juutalaisia maailmassa, jotka vastustavat Israelin politiikkaa ja vastustavat tätä epäoikeudenmukaisuutta, mikä he näkevät tämän valtion harjoittavan. Tässä juuri eilen, joka alkoi tänään, Jeremy Corbyn, myös tämä työväenpuolueen johtaja tuolla Englannissa, vielä ainakin toistaiseksi työväenpuolueen johtaja, puheenjohtaja, niin huomioi puheessaan, että Israelin valtion politiikan vastustaminen ei ole sama asia kuin juutalaisvastustus, että juutalaiset eivät ole vastuussa Israelin valtion teoista samalla lailla kuin muslimit eivät ole vastuussa näiden erilaisten radikaalijärjestöjen ja islamilaisten valtioiden toiminnasta. Että uskonto ja sitten se valtioiden teot tai yksilöiden teot, nämä kaksi asiaa tulee erottaa toisistaan, niin voidaan tuomita koko yhteisöä yksilöiden toimintojen tai eräiden valtioiden toimintojen mukaan tai joidenkin ryhmien toimintojen mukaan. Tämä on tietenkin tärkeä ja hyvä huomio, mutta valitettavasti sen sijaan, että tämä tärkeä ja hyvä huomio nostettaisiin esille, niin nopeasti myös Jeremy Corbyn tuomittiin antisemitistiksi. Ja Englannin päärappi, tämä Lord Jonathan Sacks, nopeasti, tai entinen päärappi, nopeasti tuomitsi tämän ja sanoi, että tämä vertaa Israelia Isiliin ja että tämä on antisemitismia ja juutalaisvastaisuutta ja se osoittaa, kuinka koko työväenpuolue on juutalaisvastainen ja niin poispäin. Joka on tietenkin tällaista naurettavaa retoriikkaa, mutta valitettavasti tällainen retoriikka monesti saa legitiimin aspektin, kun sitä toistetaan monissa medioissa, ja sitä toistaa monet poliitikot ja vallanpitäjät. Ja se on tietenkin se yksi tärkeä viesti, mikä kutspäivällä on tietenkin, että tämä ei ole mitenkään juutalaisia vastaan, vaan kuts on, kuten Sheikh Hairi mainitsi, on kaikille Abrahamille uskonnollinen tärkeä paikka. Jerusalem on kaikille meidän uskonnollinen tärkeä paikka. Juutalaiset, kristityt ja muslimit kunnioittavat tätä paikkaa, tätä maata. Se on meille kaikille tärkeä. Ja sen pitäisi yhdistää meitä, mutta valitettavasti siitä on tullut erimielisyyden ja erimuran lähde. Ja se on todella harmillista. Ja Israelin, ja se on se, mitä haluan tänään korostaa, se, että Israelin valtion politiikan vastustaminen, sionismin vastustaminen, ei ole missään nimessä antisemitismia, se ei ole missään nimessä juutalaisvastaisuutta, vaan se on jokaisen ihmisen, oli hän uskovainen tai ei, juutalainen tai muslimi tai kristitty tai ateisti. Jokainen, joka uskoo oikeudenmukaisuuteen, ihmisoikeuksiin, ihmisarvoihin, joka uskoo näihin perusasioihin, niin jokaisen tällaisen ihmisen tulee puolustaa palestinaisten oikeutta, tulee nostaa esille Israelin valtion apartheid-politiikka ja sen epäoikeudenmukaisuus. Ja tänä kutspäivänä me teemme juuri tätä. In English as well.